Ai saatana. Missä sitä on? Vittu yleis on pakko päästä. Ai vittu mun silmät. Tuossa on jotain tuttua. Mikä flashbacki. Vittu mulla on nälkä. Oi saatana. Mitäs ois kaapissa ruokana tänään? Ei vittu tuo pullo. Tuo muistuttaa mua jostain. Jotain tuli mieleen, mutta en muista mitään. Ei saatana. Ei se varmaan mitään tärkeetä oo. Pitää mennä tsiikkaa koneelta vähän. Ränkki niitä. Vitu te noopit, ette tiedätäis mitä se on. Tuolta noin vähän www.saatana joo. Ei jumalauta. Perkele vittu. Saatana. Tästä tuu mitään. Nyt vittu päätä. Vitu näitä laimeita. Purraa niitä kukaan. Saatana. Noniin. Täältä löytyy Jeesus tapot perkele. Tuosta vaikka oli. Oi. Saatana pää! Saatana. Pääsis vaikka näin feisit tästä saatana. Teki hyvää. Piitellä naama perkele. Päästään asiaan. Sinä! Jep, minäpä minä. Tuu, hakee vittu. No vittu tuu joo. Jes! Tapelaanks? Jes, sain levelin. Ei mitään. Mitä vittu? Miten se meni? Ei tää oo kivaa, saatana.